Tänä on siis tämmönen Now Orange Cola. Tää on tämmönen luomuvirvoitusjuoma. Tämmösen nostin Sittarista. Maksaa jotain 2 €. Tää taisi olla vähän vähemmän, mutta... Joo. En oo missään muualla nähnyt tämmöstä koskaan aikaisemmin. Niin ajattelin tehdä testin tämmöstä. Joo, avataan sitä. Katsotaan minkä väristä se on. Tuommoista. Niinku Jaffan ja Kokiksen sekoitusta. Maistaa sitten. Aika laimeeta. Joo, on tosi laimeeta. Paljon parempaa on tommonen Metso Mix. Se on lopetettu. Tää on kyllä aika paskaa. On tosi laimeeta. Ja itse asiassa vähän kallistakin. Mutta kyllä tätä nyt jotenkin pystyy juomaan. Mutta ei tää kyllä hyvää oo. On aika pahaa ja aika kallista, niin... Kyllä mä tälle annan 1/5.